Okei, nyt aloitetaan. Siis, Hei, mainoksia tulee ensimmäisenä. niin, No Susse laita. ja Maikki kattoo Ok. No katsotaan. sohvaperunat. Tai me ollaan No uusia. niin, kato nyt. Me olemme uusia sohvaperunoita. Ottakaa, kun meidän TV. Ainakin perunoita. Ainakin meidän TV toimii. Ainakin perunoita. Pienen hetken. Ja nyt Tää tulee mainoksia. Voice of Finland on menossa. Joo. Ja niitä me nyt arvioidaan. 15 eurolla. Liikku. Munkin pitäisi vähän treenata ja liikkua. Mut täälläkin on ilmaisia paikkoja. Niin no. Sä katoit jo. Sä tosiaan katoit. Mut kun mulla on tää Ja käsileikattu siis, niin mä en Niin. voi. vatsalihaksia ei voi tehdä, eikä jalkalihaksia, Voi, eikä voi mutta ei pyöräillä, kädellä ei voi tehdä mitään. eikä voi pyöräillä, eikä juosta. Niin se on tosi vaikeaa. Mulla on aina kaikkien tähdet. Ei, Sun pitää olla mä vaan tosi- sanoin, että Ei, kun mitä sun pitää olla kaikkea ei tosi voi. kiva mua kohtaan. Ihmiset näkee. Joo, mutta mä sanoin vaan, että mitä kaikkea ei voi tehdä, kun käsi on. Mä Sä sanoit just ne, että mitä mun pitäisi tehdä, kun käsi on kipeä. No, Mut hei, niin kuin huomaatte, niin mä oon vähän niin kuin ollut ja tämmönen mainoksia. löllöilijä. Mä rakastan viiniä ensinnäkin. Skål kaikille. Skål, Susse. No eikä tänätä kukaan tee ilman viiniä. Susse, moi. Maikki täällä. Ihanaa. Se on järkyttävää, mitenkä 5 minuutin välein tulee 4 mainoksia. Koko Oikein. aika hei mainoksia. Sen takia, että sua orjuutetaan siihen, että ota tää ilman mainoksia. Just niin, nimenomaan, mutta me emme ole lähteneet siihen. Meitä ei orjuuteta. Ei ollenkaan. Me ollaan vapaita. Ihania ihmisiä. Nyt on vuorossa Tää on mutta Nyt kuulettekin, että No niin. onko jonkun tähtivalmentajan tiimissä Voi paikka vitsi. juuri hänelle? onks tää? Hei, Pitää kuunnella joo. mua. Joo. Ihana ääni. En mä. Hei. Ei. Jos toi lähtee. Älä puhu. Ai, valskaantu. Ei, en ota. Never. En ota. Emme ota sitä. Kumpikaan. Ei oteta. Falski. Ääni on falski. Tässä on hetkittäin oikeita. Hetkittäin hyviä juttuja. Joo. Tässä esimerkiksi. Joo. Ja toikaan ei ihan ja kantanut sen, mikä Joo, oli ja meni oikein. liian pitkälle toi. Ei kanna oikeasti sinne asti. Ei, toi lippalakki. Mikä pitäisi olla. Lippalakki ei vie häntä nyt Hän- yhtään eteenpäin. Hän jäi puoli astetta alle sen, mikä on se oikea Joo, ja sävel. huomasitko lippalakki? Liian vaikea. Lippis. Liian... Ai, sä ajattelet sitä lippi. Lippis ei vie häntä Joo, yhtään eteenpäin, vaikka olisi kuinka sille straight man. paljon you know. hyvää, mutta siis tarkentaa ääntä. Joo, ja noi kissakorvikset, niin nekään ei auttanut sitä yhtään. No, joo, mutta se Se auttaisi hirveästi, että jos kävisi esimerkiksi laulutunnit on. Mut siis
jossakin kuuntelemassa, miten se oikeasti menee. Että sä Joo, tajuat, että toi on hyvä se pointti. puoli Koska askelta laulutunnit ylöspäin. maksaa tänä päivänä, hei, kellä ei ole varaa mihinkään ylimääräiseen. Hei, Mut mehän just, että- tehdään tämmöistä taulukkoa täällä. Joo, meillä on tämmöinen lista, että mitä me itsekin pelataan Niin, tätä. niin, että Ottakaa tästä malli. kumpi ottaa, kumpi ei. Joo. Ja Ja sitten jos me molemmat ottaa, niin sit me katsotaan vähän lopussa. ei, kun meillä on täällä aika monta semmoista, molemmat on ottanut, niin sitten täytyy valkata, että otaks sä ton vai otaks sä ton vai otaks sä ton vai otaks niin. ton. Sitten meillä menee tää Mut valkkailu. tästä tulee tämmönen kisa myös Kyllä. ihan oikeasti itsellemme. Aivan. Tää on aina Tää on ollut meille todella kivaa. Ja me ollaan, hei Susse, monta vuotta me ollaan tehty? Eikö tää ole 3. vuosi? 4. Tää on hei meillä 4. vuosi. Mä olen voittanut 3 ensimmäistä vuotta ja Mari on voittanut 1 vuoden. Maikki. joka antaa Maikki. monenlaisia hyötyjä. Ihan ylipäätään se, että se aiheuttaa hyvää mieltä, kun nauraa pitkään. Toikin muiden pitää kanssa. leikata pois. Se on semmoista sosiaalista liimaa ja saa hyvän olon Leikataan. hormonit hyrräämään. Se Ei herätellään pidä sellaisilla mitään niin kuin leikkiä. nauruilla Ei me leikillä jutuksilla, lämmittelyillä. Tämähän on ihan Ja suoran toista. Sittenpä. Sitten sitä Ei nauretaan. mitään leikillä. Tässä me ollaan. Tää on Aidosti. Tää on Me vähän- ei leikellä mitään pois. Ei, kukaan ei jaksa katsoa 6.20 videoa. Silloiselle lauluopettajalle. Itse nyt. Kävi Hei. niin ikävästi, että hän Kaikki jaksaa katsoa. Älä!